punainen, niin nyt on kolmas kanava. Kummassakin partiossa yksi koko. Kyllä. Punaisilla on ainut AT sitten. Selvä. Sininen on siinä tapauksessa tukipartio ja punainen koukka ja tuhoa. Mitä vihollisen vaunuja tarvittaisi? Rivissä sininen, vasen, punainen, ok. Lähtökäs käy. Kolmonen valmis liikkeelle lähtö. Kuittel. Henkisesti jo siihen, että joudutaan menemään sinne Foxtrot 2 maastoon ja katselemaan sieltä sitten niitä tukevia asemia. Pitääkö me päästä saada sinut tuohon lima-alueelle? Meillä on oikeastaan niin kuin lähinnä se suojata sieltä, ei ihan sinne lima-alueelle, koska sain sen käsityksen kuitenkin, että kuitenkin iskee ja tukee sinne, että lähinnä, että jos siellä niin kuin on siellä tuolla Foxtrot 1, Foxtrot 2 alueella sitä vihollista, että ei ole niinku meidän joukkueen sivustossa niitä, niin sen käsityksen sain. Otetaan vähän miten se tilanne etenee ja toimitaan sen mukaan. Suuntaan 170, se on aika tarkasti vie meidät sinne minne haluttu.
kuitenkin sinisillä ei vielä kai laiteta sinne tuota iittiä, jos ei oo ihan pakko. Selvä. Meidän asemat on nyt sitten tossa mäenharjan täällä sinne tähystysasemiin ja seis. Se jota äsken on. Se on kuullut tosi hiljaisella, mä en kuullut. Kuulosti. Aika samalla nyt mä näytän äsken palaan, kuulen paremmin. Sergei havaittu suunnassa south east. Suunta 123 punaisen asemista. Kukkulan päällä. Siinä on ainakin kaksi Sergeitä. Varmaan joku 300 metriä, 400 metriä. Kuitti näyttäisi olevan Mike 5. Tuolla sitten India-alueen vieressä tiellä kulkee vaunu. Petteri. Sijille tiedoksi ASR kylähti ja kohti Sierra-aluetta Petteri liikkuu. Kuitti tämä on havaittu ja portautu eteenpäin. Parempia silmiä, pystytkö varmistamaan, että Mike 4 alueella ei vihollista, tai siinä Foxtrot 1, eli tuossa meidän lähialueella etelässä. Punainen yrittää saada silmiä, tässä on vähän puita tiellä, mutta katsotaan. Ei tässä nyt näy, että kun lähimetästä, niin on oikein. Joo, ei. Mike 4 ja Mike 5 välissä on jalkaväkeä, muuten tää Mike 4 ja näyttäis tyhjältä. Jees, kympiltä käsky tuli jo vapaa, sillä joku joutui jo kontakti. Lentokentällä on kaksi ryhmällistä vihollista ja lennonjohtotornissa on ainakin yksittäinen vihollinen. Lentokentältä lähtee VTR myös tuonne Saltin suuntaan.
siirryttäisiin Foxtrot 2, eli liikettä southeastiin. Seuraava metikka haltuu, otetaan tukeva asema sieltä. Punainen partio mukana, mulla ei oo visuaalinteihin. Joo, punainen on liikkeellä. Mennään south-southeastille. Punaisten tavoitteena siis Foxtrot 2, joka on enemmän siellä Eastissä. Voi vieläkään ole visuaalinteihin. Joo, me tullaan Eastin päin. Tästä suoraan Eastiin tonne. Olkaa varovaa, siitä on Petterin kanssa nyt tuolla lentokentällä. Otetaan vähän tonne norttiin päin. Metsän suojassa. Punainen on teistä vesti. Kuitti punainen. Siirry vaan siinä Foxtrot 2 metsän rajaan. Valmiina tukemaan. Southeasti. Elikkä tuolla on toi vihollisryhmä, joka nyt on siellä. Petteri tulee. Kessi valmiiksi. Punainen, saatteko tuon PTR:n piikille? Se on taas tuossa kiitotien westipäässä. Punainen pyrkii ampuussa. On askel sulla lähetäisyyttä. Vihollisjoukko saa tiisistä näyttää olla tänne suuntaan niin juokseeseen. Etäisyys 400 metriä, mutta älä ammu nyt, kun se poistuu poispäin. Partia tuli tappioita. Punaisella ei tappioita. Ei oo sit. Suomi missä? Ympäristöä samalla kun mä korjaan tuolta tuota Hortsin. Tää on tällaista Southeastin tota ryhmää. Musta tuntuu, että se toinen partio ampuu sitä. Jes, se on sotajuto se. Onko sinisellä partiolla visuaalia sinne Southeastin vihollisryhmään?
ottaa sitä vielä. Me yritän laskea etäisyyksiä tuolla päärakennuksella. Ryömiä eteenpäin, ei jää ottaa tähän enempää murkulla. Otetaanko tonne lentokenttään päin? Tuonne 400 metriä tonne lentokenttään. Joo, sinne just. Oliks meillä medikki? Ei oo medikki. Punainen pitää piikillä tuota PTR piikissä, niin me ollaan tässä Foxtrot 2-alueella vielä. PTR tulee taas kiinni, kun tietysti tulee meitä kohti. Odot. Joku 300. No mä laitan 300. Joo, ammu. Punainen, pystytkö te tuhoamaan sen PTR? Parhaillaan yritämme. Osuuko en nähnyt? Hortsi valmistautui jalkautukseen. KK tuli valmiiksi, 300 metriä. Joo. Palaa. Punainen tuhos PTR. Hyvä toiminta. Sininen, sen jälkeen irti vestiin. Oma kuoli. Kuitti nime huuta siinä. Kuokkia se kuoli. Kertokaa irti vestiin. Punaisen luo. Soppaa komennon ryhmästä. Kertokaa puolustusta Iistiin ja Sauttiin ja kertokaa lisää ohjelmaa. Kolmosen RJ pudonnut uusi komento ja kolmosella on 2 tappiota, meidän vahvuus on 1+4. Ollaan Foxtrot 2 alueella kohti PTR. Joo, kymppi sai etene Foxtrot 3 suojaa joukkuetta, kun otetaan tuo liva-alue haltuun toteutus. Kolmen sai. Toistatteko vielä mihin asti otetaan irti? Tähän Foxtrot 2 alueelle. Eli mistä olette tällä hetkellä sinne? Te näitte äsken, niin vestiin mä oot vähän matkaa vielä. Joo, itse asiassa seis. Otetaan ryhmyt silleen niin, että meidän tehtävä on mennä tonne Foxtrot 3-kolmoselle tukemaan muiden ryhmien etenemistä. Eli punainen mennään Iistiin. Tullaan sinisen luo. Luomu johtaa punasta ja tappaja se tuli sinistä. Tässä menee ylitystä Iistiin. Eli me ollaan nyt tässä Foxtrot 2. Mennään tonne Iistiin. Sininen ylittää ja punainen suojaa. Punainen suojaa, sä oot Iistiin. Joukkueelle tiedoksi. Tuon lentokentän hotel-alueelle on tilattu ilmaisku. Älkää menkö sinne. Sinne ylittäkää tää siisti aukee näkellä mettän rajalla. Sininen kuttaja ylittää. Joo, sinne ylittää.
Kolme-kakkoselle tiedoksi, jos kuulette pitkästä. Savuttakaa se kiisarata. Edetkää Hotel 3, Hotel 2, Mars. Kolmonen kymppi. Kolmonen. Pääsetkö, pystytkö suojaamaan sieltä, tota, jos ykkönen kakkonen etenee tuonne Hotel 3? Pystytään, jos me noustaan vähän tuohon Foxtrot 3 tuonne kukkula-alueelle, mutta siihen ei ole eteen varmaan minuutti, kun me ollaan just saapumassa Foxtrot 3 koko partio. Joo, ottakaa vähän ylempää se asema, jos se on mahdollista. Siinä ne tiedot on kiitetty, että se on sauteen 200, 200 metriä vihollinen, yksi kappale. Toista, uudestaan. Kiitettiin päät sauteen 100-150 metriä vihollinen, yksi kappale. Selvä. Ottakaa piikille ja saa oman nimi kuin piikille, niin otetaan itse seuraavaksi. Okei, okay, unohtakaa. Jatketaan ryhmä tonne. Katsotaan missä se on. Hyvä. Eli mennään tonne vähän ylemmäs tonne Eastin rinteeseen ja koitetaan saada silmiä tonne hotel-alueelle. Käykää sininen tiedustele toi Eastin kukkula tuolta ja punainen jää tähän tähylle sauttiin. Mä kuitti. Nouskaa punainen tänne Eastiin. Jes, siniset, te näette tuon noin rakennukset tuolla South Eastissä, eiks niin? Kyllä, lennolta johtos näkyy. Hyvä. Sen takana oleva rakennukset, ottakaa ne piikille. Sininen kattoo niitä alueita North East kulmaa ja ykkönen, punainen kakkonen. South West. Ilmoituksia, kun päästä sinne hotel-alueelle, se on turvattu. Ja toi kyllä tuolla hotel, toi on hotel-aluetta tuolla, se nyt pitäisi saada silmät ja suojata sitten. Ykkönen hotelli ykkösen tällä hetkellä, mutta katsotaan autti. Sinne voisi tuoda tänne vestiin, täällä on vähän paremmat silmät sinne. Tulkaa tänne punaisen oikealle puolelle. Mä tästä liimaa ykkösestä Norttiin rinteellä ja meillä on nyt visuaali tonne hotel-alueelle, me voidaan tehdä tuota. Joo, hyvä. Tuolla enemmän Hotel 5 etelässä tai Hotel 4 etelässä on jotain vihollisen jalkaväke. Siellä on omia. Kuitti. Ja tuossa. Joo, eli hotel-alueella voi olla omia, mutta siellä on myös vihollisia. Siellä on tota... Hotel 5 nyt ei näyttää kunnolta, mutta siellä esimerkiksi on havaittu vihollista, sinä ammutaan justiinsa. Rakennukset tuolta alhaalta, niin
ottaa minkä niin väliin ja ottakaa sit simmut tonne hotellalueelle. Sinne ei jää vielä tähän mukaan. Joukkueiden tiedoksi siirrytään kohta India-alueelle. Siellä on vielä joku Petteri siellä sisällä, niin koitetaan se tuhoa. Pidetään sitä silmällä, mutta ellei se nyt ole ihan aukealla, niin otetaan se pois, mutta ei pyritä nyt aloittaa kontaktia, jos on sille välillä jossain puiden takaa. Joo. Mä veikkaan, että se lähtee vittuun täältä, sillä on, se on pelkomoodi päällä. Valmistaudutaan punainen kohta, menee tuonne alas. Ei kun sinne. Alfa 10. 10. Me saatiin just tosta kakkosryhmän viimeiset rippeet, että... Sinne ne liikkuu South East. Onkohan tota kakkosta enää yhtään hengissä? Hyvin mahdollista olen Teijalla. Joo, meillä on viimeinen kakkonen on nyt se ykkösryhmässä, me saatiin yksi mies sitä. Joo, jotain. Eli ykkönen siirry tiedustellen sinne India-alueelle. Ykkönen sai. India, eli ilma käy tuhoamassa se vihollisen mortarin, niin päästään sit eroon. Joo, ykkönen siirry India-alueelle vähitellen ja kolmonen ota asemat siitä, hotelli 5, hotelli 4 vielä. Ykkönen soi. Kymppi kolme. Kymppi. Kolmona tässä rimakkuu tosella suurin piirtein, otetaan tässä happea ja lähdetään kohta tulee sinne hotellalueelle. Joo, kymppi. Tää lennonjohtotorni lähiympäristö pystyy. Pystykää sinne Eastiin ja punainen South Eastiin. Sanokaa sitten, kun on nyt kolme pakkista. Ja suorittaa vielä toisen iskusta mortaria vastaan, katsotaan mitä käy. Punainen valmis. Sininen valmis. Jees. Lähdetään koko ryhmä ylittämään aukeeta. Tuohon hotel ykköseen, ei kun hotel kolmoseen. Tuolla suunnassa. 150. Kohta palavaa rekka. Ja liikkeelle mars. Juoksemista me ollaan vastaan. Se on se sama vitun jätkä siellä. Bestisen. Hyvä työtä. Siirrytään tästä tonne Eastiin hallille, tohon hangaariin seinämällä.
tilanne joukkueessa tällä hetkellä on se, että kakkonen on ottanut raskaita tappioita. Siinä on jäljellä yksi tyyppi, joka nyt on ykkösryhmässä. Meitä on ykkönen ja kolmas ryhmä ja ykkönen putsa on menossa putsaamaan nyt India-aluetta. Otetaan vähän happea tässä alueella ja liikutaan kohtaas. Ota vielä hetki. Mä en ole varma näkyyks tossa North-Eastin puolella. Ykkönen alfa kyppi. Korjaan alfa kyppi, ykkönen. Jossain tuolla 26 kummulla vihuja äsken kun tultiin sitä. Mikä suunta sitten kun lähtee tajut? Alfa kyppi, ykkönen. Meniks sekin jo alas? Sitä Safa ykkönen? Oh, joo, ykkönen on tästä. Kuitti. Mikä teidän vahvuus on? No, onko me... viis vai mitä? Oota, paljon meitä. Viis taitaa olla. No oma kuitti. Ryhmä on yks meitä plus kolme. Meitä on myös viis. Meillä on vissiin jotain täydennysmiehiä. Kuitti, ottaaks ykkönen nyt komennon alfa tästä joukkueesta vai? Jos saat kokeneempi, niin voit saattaa kyllä mieluummin. Ja mä voin ottaa. Sipuli, ota sä komento kolmosryhmästä. Mä otan komennon joukkueesta. Selvä. Onks löytynyt mistään? Alfa-johdosta kuulunut mitään? Ei oo kuulunut mitään. Kuulunut. Alfa-ykkönen on ottanut tästä komennon joukkueesta. Meillä on kaksi ryhmää tällä hetkellä, hotel 3 ja 5 alueella. Ja lähdetään kohta ottaa Indian aluetta. Onko täällä mitään havaintoja alueesta tällä hetkellä? India 2 on viimeinen vihollisen BLTR. Sitä on ammuttu raketeilla, mutta se ei ole ainakaan räjähtänyt. Kuitti. Voitteko te tehdä siihen ilmaiskuun? Meillä on kaikki ammut loppuun, ettei tehdä näin mitään. Kuitti. Vaihtakaa taajuutta alfa-taajuuteen. Se on 62. Ja mä pystyn suurin piirtein pitää kasassa tätä ihan. Joo, hyvä. Jes, kiitos. Molemmilla ryhmillä kolmessa ja ykkösen teillä ei ole AT-kykyä. India-alueella on havaittu BTR. Olkaa varovaisia. Ykkönen, liikkukaa Faarao kutoselle. Saako luvan käydä lipastamassa vihollisen BTR:stä mahdollisesti? Kolmonen kymppi. Ei sillä ole mitään. Sillä ei ole. Ne on tyhjiä. Voi pitää. Kolmonen kymppi. Tehtävän tekijän puolesta.
Joo, mä en tiedä varmistaa sitä, että on taas kohta. Kuuluu on mitään jotain kanava. Kolmannet kuulee. Joo, piti kutsua tuolla Alfa-taajuudella. Elikkä valmistautukaa nyt lähteä tonne Indian alueelle. Ykkösryhmä lähtee tukemaan tonne Faarao 6 alueelle. Ja teette rynnäkön sinne Indian alueelle, avattu VTR ja mahdollisesti Bionista. Okei, eli pitäis ottaa komentaa juudella olla kuulemma. Granaatteja tämmösiä, tulkaa tähän lähelle ja heittäkää granaattia sen jälkeen tuota nortin puolelta sisään. Toisen partio tänne putsaamaan tätä tuolta saattipuolelta parokaan pompulta. Homma kuitti ei mennyt ton tota länsi-itä-suunnasta kulkevan tien yli.
niin, siinä nyt punainen liikkuu, otetaan irti hotel alueella. Ykkönen kymppi siis. Siihen hangariin tota, norttipuolelle pitäisi riittävän suojaa. Mä oon käskenyt jalkaväen ottaa sinne. Meni katsastuksesta läpi, niin ei haittaa. Ovet kiinni, niin ei, oo, ei tuu ydinlaskuja vaan sisäpuolella. Joo, eikä me kaikki joku aivosyöpä saatu jo tosta. Hyvää työtä kaikki.